Speed golf on aivan loistava vaihtoehto saada golfkierros pelattua aamulla ennen kuin menee töihin tai viikonloppuisin, kun perhe herää. Jotkut pitää tätä ihan pähkähulluna, miksi aamulla lähtee golfkentälle juoksemaan. Tämä on aivan loistava tapa saada kevyt lenkki alle ja kierroskin taittuu noin tunnissa. No niin, ei muuta kuin speed golf kierros käyntiin, kello päälle ja menoksi. Tämä oli hyvä. Mä törmäsin speedgolfiin ensimmäistä kertaa. Ihan netissä näin speedgolfin maailmanmestaruuskilpailusta tuloksia ja videoita ja innostuin saman tien. Peli kulki yllättävän hyvin ja sen jälkeen jäin koukkuun ja aloin pelaamaan säännöllisesti. Speedgolfissa ei ehdi kynä ja paperia pitää. Digitaalinen tuloskortti ja gamebook on ehdottomasti nopein ja tehokkain tapa pitää tulosta ja jakaa elämyksiä kavereiden kanssa. Kahdella päälle ja tuttu sisään. Hyvä speed golf tulos, 76 lyöntiä, aika 49 minuuttia. Ihan hyvä perustulos, 125. Tässä ehtisi hyvin pelaa toisenkin rundin vielä ennen aamun ekaa palaveria. Golf ja urheilu on elämäntapa ja intohimo. Mun nimi on Mikko ja tää on mun tapa pelata.